Tervetuloa kuulemaan Oticonin uudistuneesta BrainHeadin 2.0-teknologiasta, joka tutkii ja mallintaa sitä, kuinka aivot luonnollisesti kuulevat. Toivottavasti viihdytte seurassamme muutaman seuraavan minuutin ajan. Aivomme käsittelevät ympäröivää äänimaailmaa jatkuvasti kaikkien viiden aistimme kautta, mutta kuuntelutilanteissa luotamme pääasiallisesti kuuloomme. Toimiakseen oikein, aivot tarvitsevat kaiken käytettävissä olevan äänitiedon ympäristöstään. Tämä ei kuitenkaan ole mahdollista, jos kuulo on heikentynyt. Oticon on valinnut tehtäväkseen tuottaa kuuloratkaisuja, jotka tekevät päivittäiset kuuntelutilanteet aivoille helpommiksi. Siksi haluamme tietää, kuinka aivot toimivat erilaisissa kuuntelutilanteissa. Äänten saapuessa aivoihimme ne muuttuvat kemiallissähköiseksi energiaksi sisäkorvassa, josta ne siirtyvät neuraalisena koodina kuulohermoja pitkin kuuloaivokuorelle. Aivot eivät kuitenkaan pysty käsittelemään kaikkea saamaansa ääniinformaatiota, vaan niiden on valikoitava, mitä kuunnella, muiden äänien kustannuksella. Näin aivot suuntaavat huomion siihen, mihin haluamme keskittyä. Uusimmat tutkimukset osoittavat, että aivot tarvitsevat pääsyn kaikkiin ympäröiviin ääniin voidakseen suoriutua luonnollisesta tehtävästään. Jo lieväkin kuulonalenema vaikeuttaa aivojen normaalia toimintaa ja samalla heikentää elämänlaatua. Kuuntelutehtävään osallistuu aivoissa kaksi osajärjestelmää, joiden kummankin tehtävä ja sijainti aivokuorella on erilainen. Kutsukaamme niitä huomion suuntaamisesta huolehtivaksi ja keskittymiseen osallistuvaksi osajärjestelmäksi. Kuinka kuulemme, riippuu siitä, kuinka hyvin nämä kaksi järjestelmää toimivat yhdessä. Huomion suuntaamisesta huolehtiva osajärjestelmä on äänien käsittelyn varhainen vaihe, jolloin koko äänimaailma on aivojen käytettävissä, niin puhe kuin ympäröivä häly, musiikki ja liikenteen melu. Tämä osa aivoista tutkii jatkuvasti kaikkia ääniä ympärillämme ja päivittää tiedot 4 kertaa sekunnissa, mutta ei ota kantaa äänten luonteeseen tai suuntaan, vaan pyrkii vain muodostamaan käsityksen äänistä ympärillämme. Hyvän neuraalisen koodin saanti aivojen käyttöön on tässä vaiheessa ensiarvoisen tärkeää. Keskittymiseen osallistuva osajärjestelmä sijaitsee sisempänä aivokuorella. Täällä ääniinformaatiosta valitaan se, mihin halutaan keskittyä. Täältä valittu informaatio siirtyy aivojen muihin osiin, käynnistäen aivoissa muita kognitiivisia toimintoja ja prosesseja. Aivomme havainnoivat muutoksia ympäristöäänissä 4 kertaa sekunnissa siltä varalta, että huomio kannattaakin keskittää johonkin toiseen tai uuteen ääneen. Aivot tarvitsevat lyhytkestoisen muistimme työmuistia ohjatessaan monimutkaisia kognitiivisia prosessejaan saadakseen selvää puheesta, vaihtaakseen huomion kohdetta, painaakseen mieleen tai palauttaakseen muistista, tehden samalla yhteistyötä muiden aistiemme kanssa. Huonokuuloisuus ei ole siis vain ongelma korvissa, vaan se on aivojen ja samalla elämänlaatuun vaikuttava ongelma. Kun aivojemme saama neuraalinen koodi on heikkolaatuista, aivojen on vaikea valita ja keskittyä kuulemaansa. Kognitiiviset prosessit ylikuormittuvat, työmuistin tarve lisääntyy, mukana pysyminen ja seuraaminen vaikeutuvat ja seuraa katkoksia kommunikaatiossa. Lisääntynyt kuormitus kuulemisessa kuluttaa kognitiivisia resurssejamme muilta toiminnoilta, kuten huomion kohteen vaihtamiselta. Samalla muut aistit valtaavat alaa kuulemiselle varatuilta aivoalueilta,
jo lievissäkin kuulon alenemissa. Tutkimukset osoittavat, että ikähuonokuuloisilla havaitaan sekä valkoisen että harmaan aivoaineksen vähenemistä kuuloaivokuorella, erityisesti alueella, jossa huomion suuntaaminen tapahtuu. Aivojen kutistuminen on myös nopeampaa huonokuuloisilla. Kuulon heikkenemisen on havaittu myös edistävän kognitiivisten taitojen heikentymistä sekä dementian puhkeamista. Lisäksi apuvälineillä korjaamaton kuulonalenemä aiheuttaa masennusta, fyysisen aktiivisuuden vähenemistä, sosiaalista eristäytyneisyyttä ja monia muita elämänlaatua heikentäviä muutoksia. Alentunut kuulo ei ole siis vain korvan alentunutta toimintaa, vaan myös aivotason ongelma. Säännöllisesti käytettyjen, hyvin sovitettujen ja laadukkaiden kulkojen käyttö, jotka antavat käyttöön täydellisen äänimaailman, ehkäistään aivojen kuormitusta ja säilytetään kuulokykymme, sekä estetään muita aisteja valtaamasta alaa kuulemiselle varatulta aivojen alueilta. Perinteiset kuulokoeteknologiat rajoittavat erilaisilla ennakko-oletuksiin perustuvilla toiminnoillaan aivojen pääsyä täydelliseen äänimaisemaan ensisijaistamalla puheen kuulemisen. Me Oticonilla olemme ottaneet uuden suunnan kuulonkuntoutuksessa antamalla huonokuuloiselle pääsyn kaikkiin ääniin ympärillämme, jotta aivot voivat toimia niiden luonnollisella tavalla. Kiitos mielenkiinnostanne. Lisätietoja saatte nettisivuiltamme www.oticon.fi.